Good morning! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja tervetuloa videoon. Me ollaan nyt menossa tänne altaille, mistä herättiin. Me käytiin aamupala, me unohdettiin kuvaa se. Ja mä löysin yhdet bokserit. Täällä jotenkin leppäkertut on mun kavereita. Eilen yhtäkkiä mun jalassa oli leppäkerttu, nyt mun pelilaudalla on leppäkerttu. Sanokaa, onko sitä aistakin? Ui! Heippa pelilauta. Siinä tuli nyt mukaan meidän oleiluun silloin uusi hattu. Voidaanko esitellä Linnan ruskatusrajat? Okei, on normaalisti. Kattokaa, näettekö te kossa on kaksi valkoista viivaa? Mistäköhän ne on tullut? Mulla on mikä mätsää mun bikiniin. Sumppiteistin. Vai suvedelle? Joo, tää on aika pahaa. Mä tulin nyt täyttää teille mun tohvelit. En mä tiedä, ootteko te niinku nähnyt ikinä mitään hienompaa, sillä siinä on vissiin väärin siellä olisi, mut... No niin, on tullut ne nyt aika. On. Täs ne on. Tän videon nimi on varmaan bokserit. Ne nyt ostaa juustoja meidän juustoiltaan ja sitten... Joo, muut onkin sit sanottu jo. Täällä on tämmösiä Chupa Chups -juttei, sit täällä on tämmösiä. Lemon for me. And watermelon for me. Täs ne on. Testissä. Cheers! Joo! Mä läikin. Joo, tää mun on parempi. Mun mielestä mun on parempi. Ei kun sun on ehkä parempi. Tosi raikas, tosi hyvä. Ei tää video ja me yritetään puhua selkeästi. Ai niin. Ja käyttää sivistyneitä sanoja. Kiva alkaa niinku remontoimaan vaan toisen kämppää tää. Joo, mä tarttiinkin tämmöset kepsukalat. Yleensä kuuluu tietysti olla tuon päällä. Joo. Sulla on tuudet lakannat. No niin. Linnan on kuulemma meille siis joku yllätys. Te ootte ollut niin kivoja kavereita. Niin. Et mä päätin vähän muistaa teitä jumppapusseilla. Okei, toi on oikeesti hieno. Kattokaa. Se club. No niin, Helmi lähti ihan tanssimuoleihin tässä. Okei, okay. Sit kun pylly vilahtaa videoon, niin on aika laittaa kamera pois. Haul time. Ekaks meillä on täällä serranon kinkkua, vierääs juustoa, keksuleita, mitkä ei myöskään mene mahiin. Toinen päivä jo putkeen, kun sä puukotat mua. Sitten ei vähän yli. Red pepper cheese. Red flag. Red flag cheese. Tässä on babybelejä. Tuoksuta. Tuoksu välimerkkikoura. Lintsu rapastaa. Rapastaa. Ei tää video ja me yritetään puhua selkeästi. Let's start cheese night. Jeris, let's go cheese. No nyt on kauniit jalat. Tossa on mun varpaat. Tossa on Ellan varpaat. Mulla puuttuu yhdestä varpaasta kynsi, sit se oli ihan you have no nail. Sit se myös kun se näki tän mun patin tässä, sit se oli ihan shock. Se meni shokkiin. Niin, täällä seuraavana mallina meillä toimii Ella ja Helmi hupparina tälle ja hartioilla myös. Ton voi ostaa ellajahelmi.fi-sivustolta. Niin. Me lähdetään nyt syömään, koska Linnalla on nälkäkiukku. Tietää moment, kun mun pitää taas kävellä näin. Elikkä ripulit housussa. Ne ketkä ei tiedä. Tervetuloa mansikkakeiton arvosteluun. Hyvä, pidän erittäin paljon. Aika eksoottinen maku. Haluatko maistaa? Kiertää. Mm, tää on hyvä. Joo. Mä voitin. Kuka voitti? Linna. Ei oo kilpailu. Olihan. Ei oo kilpailu. En vielä tehnyt. Prosessi on kesken. Prosessi on aika pahasti. Tässä saattaa käydä vielä jotain noloa. Olen nyt läsnä siinä tilanteessa. Tuleeko sulla ikinä settiä? Okei, okay, thank you. Hello, me olemme nyt saapuneet Hanian keskustaan ja täällä on big ass kirkko. Täällä on niinku melkein jopa kaupunkikin. Siis tää on niin, kaupunki. Mut ei ihan hipenöi täydellisyyttä vielä. Nyt uskalla sanoa ihan haatoa hepa vieressä. Uskallan. Mutta saattaa olla, että se lähtee juoksu jalkaa sitten. Toi kyllä lähtee hepojalkaa.
Ihahahaha! Lähti juoksu jalkaa. Älä! Se lähti juoksu jalkaa! Helmi, mä kysyin sulta. Ai mitä? Että kumpi, tiiäks kun välillä tiiäks tuo jo kuitenkin, sit se on kuitenkin rikkakihveli, tiiäks? Mut sit Ella sanoi, että se on niinku jääkaappi. Kumpi se on? No riippuu ihan haarukka merkistä sinänsä. Jos ostaa jostain ihan Ikeasta, niin kyllä se sit on oikein päin. Me löydettiin nyt joku tämmönen, missä on kiviä ja vettä. Tää on siis tosi mä haluisin nyt lähteä täältä jo pois. Mut tää on tosi harvinainen nähtävyys. Tää on ametistia. Ai joo. Oh. Joo. Siis mun mielestä on timantti. Siin. Haha, varastetaanko siellä on kengät? No vielä äärimmäin. Me tultiin nyt ruokaan. Mä tilasin tämmösiä ranskalaisia. Sitten tätä dippiä. Tässä nyt odotellaan sitten pääruokaa. Ja... Linna tää nyt ranskalainen täällä. Hei, linnoseraskin se apa. Kiertää. Me lähdetään lävistyksiin. Lindalle tulee nenäkoru. Ja mä ajattelin ottaa korvakorun. Linda nyt vaan vietiin. Nyt mä näen tältä ikkunasta, kun sitä laitetaan ja kohta se kävelee ulos ja sillä on nenäkoru. Hyvä. Kiva. Ihan hyvä. Tässä meni niinku sekunti. Ei siinä kauan. Mä en tiedä paljon tää tulee maksaa, mutta... No ei toi nyt paljon voi maksaa, kyllä mä... Nyt Ellakin tultiin hakemaan ja se meni tonne huoneeseen. Tiedätkö kun... Älä koske siihen, Jouko. Likaset ihmiset voi tulehduttaa tässä, niin sä itse koske siihen. Ah, okei, nyt on ymmärrettävää. Mua häirittää, kun se on nyt toi sisällä semmonen niinku... Nautakanki. Niin. Näyttää, että se olisi räkäänenäs. Sulla on räkäänenäs. Niin onkin. 2 sekuntia meni ja sieltä tuli Ella. Now we have to pay. Siis mä en voi uskoa, noin oli niinku 2 sekuntia pois. Niin, ja miksi Suomessa ei ole noin nopeeta? Siis niin. Se oikeesti kesti ehkä 20 sekuntia. Ja ne maksaa vaan 20. Niin. Sattuisiko semmonen? No vähän, kirpas. Mut en itkeri. Meillä on nyt vika ilta. Me mennään tommoseen fancy restaurant in the mountains. Me ei piti olla Linda luona tasan 6:00. Tasan 7:00. Meillä on 6:58. Niin, meillä on 2 minuuttia aikaa. Meillä on juokse. Ella toi oli jos vika ällöä. Se oli jos haisee. Okei, sano vielä jotain. Mä olin me... Mä olin sanoi jotain. Oh my god, toi oikeesti äklö. Me tullaan ole myöhässä. Täällä on kissoja. Tää on niinku ihan vauva. Hei. Kello on nyt 6:00, koska kissat oli niin hyviä, niin katsotaan mikä reaktio täällä vastassa. Mä olin aika myöhässä. Yllätys. Ei taas. Tuolla oli sikara kissoja vaan. Miksi te olette käynyt suihkussa? Tuolla oli... Mitä pois? Pois! Tää on tämmöstä jotain hullua ylämäkiä koko matkaa. Minecraft-kausarit ei ollut valmistautunut tähän. Me nähtiin eilen, kun me lähdettiin baarista, niin semmonen koira, minkä mä nimesin Roopeks. Me nähtiin eilen semmonen, eikö tänään, semmonen kiireinen koira. Kyllä oli kauhean kiire, se juoksi vaan edestakas. Sitten me nähtiin ne molemmat koirat. Sitten me tajuttiin, että siinä on Roope ja kiireinen koira. Niin, ja ne olisi kavereita. Me päästiin nyt tänne ravintolaan ja siis... Täällä on tosi hienoa. Kattokaa kuinka kaunista. Tää on paras tzatziki ever. Sen takia niin hyvä, että mä heitin sitä pöydällekin. Mutta ensinnäkin, tää on mitä me tarkoitetaan. Kun me halutaan pitäleipää tzatziki. Tää on pehmentä ja lämmintä. Tää on ihan pitu. Ja sitten tää on tämmöstä niinku... Ei oo liikaa jogurttia. On tarpeeksi mauste, on valkosipuli. Tässä maistuu niinku valkosipuli. Ja kurkku on kokonaan veks. Se on se huomio, kato, kun mä oon itse... Ei oo, tossa itse, on kurkku. Mutta huomaatko, että muissa tzatzikeissa, että kurkku on ollut paljon? Kato, kun mä kokkina tiedän nää hommat. Me ostettiin tikuleirulle vaatteita. Tässä on tikun paita. Siinä on lampaita ja siinä lukee baby. Tässä on kuva tikusta paita päällä. Tässä on pandoja. Tää on pörröinen. Tässä on kuva rikusta ruukusta tikku päällä. Ja tässä on kuva ruusta paita päällä. Nyt on koittanut viimeinen aamu, me lähdemme pois. Muista tilata kanavaa ja like videosta. Pian tulee taas uusi video. Nähdään pian uudessa videossa. Hei hei! Hei, hei.